perkele. Kymmenen astetta enää lämmintä. Vähän taas unohtui tuo täyttäminen, tai siis tyhjentäminen. Mutta eiköhän tuosta lähde pöhisemään taas. Kuten näyttelin työhuoneessa, tehdään joskus myös töitäkin. Tuotekuvauksia on ollut tässä vähän tuohon seuraavaan kampikseen. Ja luonnollisesti on mennyt jo siinä vaiheessa, kun te näette tämän videon. Mutta eihän se haittaa, koska Porikaupasta löytyy aina hyviä tarjouksia. Siinä alkaa sulle tämän päivän hommat pulkassa tältä osin, niin pitäisi lähteä pakkaamaan kamoja. Mun oli tarkoitus kuvata teille selkäreiden video, mutta suunnitelma muuttui, koska minä lähden testaamaan vähän uusia. Täällä pitikin hakea vettä, kun sehän on olennainen osa tätä matkaa. Sitten lähdettiin. Olen luultavastikin päässyt perille. Ainakin navigaattori kertoo, että tämä olisi oikea osoite. Mutta en mä tiedä yhtään, mihin täällä pitäisi mennä. Olen siis parkkihallissa Espoon Keilaniemessä. Ja täällä pitäisi olla jossakin sali, minne olen menossa. Että lähdemme metsästelemään sitten sitä. Mun on pitänyt käydä täällä monet kerrat jo, koska täällä on muutama semmonen laite, mitä mä haluan testata. Ja oikeastaan niin kuin viimeisen silauksen sille antoi tälle tänne tulemiselle antoi se, että Murtosen Juho osti yhdet kahvat, semmoiset kartiomalliset kahvat, mistä sitten kyselin hältä, että minkälaiset ne on ja onko ne oikeasti hyvät käyttää reenissä ja niin poispäin. Tämä on ihan pihalla täällä. Tuolla tulee jotain ihmisiä ehkä jostakin, ehkä sinne pääsee. Niin. Ja ja sanoi sitten, että hän on torstaina menossa reenaamaan ja se tulee kokeilemaan. Niinhän sinne sitten kävi, että sovimme, että saan kaksi kärpästä yhdellä iskulla. No oikeasti kolme kärpästä, mä tuun myös vähän vaatteita tänne. Mutta alun perin kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Eli pääsen nyt testaamaan niitä vehkeitä tänne Keilaniemeen ja samalla sitten niitä kahvoja. Jos ne on hyvät, niin minäkin hommaan ne itse. Edellyttää tietenkin, että jostakin löytyy salia. Täältä löytyi kyltti, mutta ei kyllä tästä varmaan niin kuin pääsee tänne. Sanotaanko näin, että on ainakin tunnistettava sisäänkäynti. Kyllä mä ainakaan jään oikeassa paikassa olla. Noitten takia mä en nyt täällä vähän niin kuin ole sitten. Toivottavasti ne on hyvät. Pitkälle joutuu ajamaan kahvoja. No, niin tästä ei tekisi treenien takia. Noni. Tänään. Tervetuloa Kille. Hyviä reenejä. Kiitos. Me nyt päädyttiin tekemään selkää ja olkapäitä ainakin tässä. Vähän testaillaan näitä vehkeitä. Täällä ei ollutkaan niitä Primein laitteita, mitä mä kuvittelin tulevani testaamaan. Täällä on vaan ojentajille ja hauiksille, mutta ei se haittaa. Täällä kuitenkin erinäköisiä laitteita mä kokeilen.
push people back. Push people back. Late to the stage they come. Papers to blaze the punk. Police on the beats we run. High rise on an equal chunk. I'm above, you're below us all. No love in the doja fools. Utilize my golden tool. No repentance is overdue. Raise up a hand on my lighter. Murder the phrases I'm hyper. Making my way through the night just. If you're in a block or a whip just. Raise up a hand on a lighter. Murder the phrases I'm hyper. Making my way through the night just. Left from the hood and you can't go back. Changing the way from the kitchen fat. Blazing the pace with the trees all stacked. Making the ways push people back. Push people back. Hello. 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 Hit the park. Sans is yoga. On se vahva. Drop with the party's wave. Solo dude, I don't move for brains. Got your wifey in a set. Ensimmäinen liike oli siis tämmönen yläveto latsille. Ja nyt tonne keskiselälle. Juho näyttää malliesimerkin. Super me. Ride on the rhythm, I cruise the beat. She starts off and I don't usually buy late. If you're in a mood for the rhythm, raise up a hand on my lighter. Murder is raised, it's a hyper. Sä lämmittelit sen ekan sarjan. Joka oli pakko vähän jättää, kun tuo eka meni vähän. Vähän turhaan kopas. Okay. Täällä mennään reeni siihen, kun mä mietin, että kumipäin on kahvat toi. Niin... Olisiko se näin päin? En minä tiedä, kokeile. Näin päin saa paremmin. Okei. Okay. Mulla on tässäkin fiksuja jätkiä. Ja kehtaa niinku väittämässä, että tietävät jotain reenistä. Tää on kyllä nava. No, ei kerrota kellekään. Ei kerrota. Nyt on kiitos, kiitos. Saatiin onneksi fiksumpi tänne neuvomaan. Onko se hyvä? Ihan kohtalaan. Niin siinäkin on noit päin. Seuraavaksi on urheilusuoritus. Joo, ei mitään. Supertalentti, voi sanoa. Niin. Ei tarvi olla parhaat. Okei. Tää voi olla. Ei ole aiheellista. Okei. Okay. Hän edellyttää sitten vähän sivistystä. Please don't let me in my zone. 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 Please don't let me in. Please don't let me in my zone. I just need some time of my own. All these people trying to get a conversation. You can conversate to that tone. I got up on that throne, yeah. So I'm never alone, yeah. All these people trying to box me in. I'm Mayweather, it's on, yeah. Now they ask where I'm at. Making hits that lambe. I'm MJ, I'm 2-3, man. I just need some time back. I'm zoned in like defense. My life gone, no recess. But I live my best one, so I got no regrets. So gone, I'm gone. Finally back in my home. I'm working like so much. They swear I had me a clone. Can't answer my phone now. Just leave it there, that tone. Ballin' can't.
Siinä oli tämän viikon kardiosuoritus. Never again. Ja. Olkapäätkin jopa vähän pumpissa pitkästä aikaa, mutta olipa hurjaa. Näitä laitteita oli siis tarkoitus tulla tänne testailemaan. Tässä Primeessa siis pystyy säätää sitä, että millä lihaspituella se kuormittaa eniten. Ihan mielenkiintoinen, mutta ei näin käsille ehkä mikään semmoinen spessu. Mutta tuli vähän kokkeiltu. Tehdään vielä hauiksia tuolla pitkällä lihaspituolla. Eli äsken säätti se prime niin, että se kuormitti tuolla supistukseen. Tää on nyt sitten eniten tuolla pitkällä lihaspituolla. Tässä ne on kahvat, tuntui jopa ihan hyviltä. Muuten ne ei ollut kyllä mikään hitti meikäläisellä. Väännä. Siihen kun laitat vielä tuplat, niin tästä tuli ihan... No, kiitos. On näin yhtään. Tiukka arvio. Täällä ei paljon kukkuja ole. Mitä mä astin? Pauiskäntä. Joo. Arvosana treenistä. 7,5/8/10. Eli okay. Ihan hyvä perusveen. Joo, ei se auta. Ei maailman paras, mutta ei nyt tekemään huonoa. Tässä seurassa, niin siihen niin. Ei ihan hyvä. Seuraa vähän, niin hyvä reini. Tämmönen tämä. Mä lähden nyt suihkun kautta ajelemaan kotiin. Ei, mutta siis mä en ollut vielä. Haluatko lähettää terveiset sille? Amandalle terveiset. Selvä. Jes, mulla on siis yksi katsoja ainakin siellä YouTubessa. Terveisiä nyt multakin sitten Amandalle, kuka ikinä oletkin. Kyllä, olipas hyvä jumppa. Selkä krampailee. Mä koen tuon löytää vielä autoni täältä jostakin, kun mä tulin nyt eri suunnasta sisään tämän parkkihalliin. Maalaisuuteni ei ilmeisestikään tule esille missään. Joo, nyt sattu kaikki tähet kohille ja pääs vihdoinkin nyt käymään tuolla Keilaniemen Fitillä, mikä on pitkän aikaa ollut semmoinen suunnitelma. Siellä ei ollut niin paljon niitä primeja, mitä mä ajattelin. Mulla oli mielikuvit semmoinen, että mä pääsin testaamaan niitä primeja selkävehkeitä, mutta niitähän nyt ei ollut. Siitä huolimatta niin huomaa kyllä, että oli erilaisia laitteita, koska mun keskiselkä on varsinkin ihan krampissa nyt tuosta reenistä. Se on siis hyvä asia tietenkin. Tuntuu vaan todella ärsyttävältä. Hyvä reeni oli, vaikka Juho antoi vähän huonot pisteet. Mun mielestä se oli ihan ehkä 8+ jopa. Varmaan ehkä sen takia, että
sai vähän vaihtella noihin omiin jumppiin. Ja sen takia, se minkä takia se oli nyt mahdollista, niin Pekka ei reenaa tällä viikolla, niin mä pystyn lähteä vähän helpommin tekemään näitä tämmösiäkin juttuja, koska normaalisti kun reenataan yhdessä, niin silloin reenataan yhdessä, ei silloin lähetä mihinkään muille maille reenailemaan muiden kanssa. Mutta nyt se onnistui. Ja nämä omakin reenit nyt antaa myöten sen verran, että ei ole nyt just niin justiin, mitä siellä tekee. Tuli kuitenkin tehtyä ne kaikki lihasryhmät, mitä nyt omassakin reenissä olisi ollut, ja sehän nyt on se tärkein. Huomenna taas pääsee palaamaan kuitenkin siihen normaaliin omaan arkeen ja niihin omiin reeneihin. Progressiomeininkiä saa siis jatkaa siellä. Kiitos Fitille, kiitos Juholle, joka tuli nyt näyttää mulle paikkoja ja näyttää näitä kahvoja, mitä nyt en sitten tilaa itselleni, koska ne ei ollut niin hyvät kuin mitä mä olin toivonut. Mutta säästin 50€, toki. Polttoaineen siis saattoi mennä saman verran, jos ei vähän enemmänkin näillä hinnoilla. Mutta elämä on tällaista. Kiitos kun katsoit tämän videon. Mä ajelen, että ollaan oikein nätissä ilmassa kohti kotia, jossa on dieseliä jostakin, koska se näyttää loppuvan. Autoilu on ihan kivaa hommaa välillä, mutta ei tätä kyllä enää niin paljon jaksa tehdä kuin joskus nuorempana. Eipä siinä muuta, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Morjes!